Täältä löytyisi ihana karvainen apina ulkoveriksi. 2 euroa. Ja aina voi tinkiä hiiloista. Ja pieni morsu löytyisi. Ja täällä oli sitten aivan ihana tämmönen vähän isompi. Eli tässä oli tää vinkutoiminta. Tää ei välttämättä ole hirveen hyvää kyllä ihan sit opiskelijalle. Mutta tässä oli aivan ihana pieni alle kans. Joo, siellä on tosiaan, siinä on semmonen käsityö. Ihminen, se rouva, joka niitä on tuonut. Tehdä. Ei ole aikaa nuorilla rouvilla ruveta virittämään.